Jan Diomande Real Madridin yli 100 miljoonan euron siirtosummalla. Ja wow, Real Madrid kyllä menee tänä kesänä all in. Näitä hankintoja tulee vaan koko ajan lisää ja lisää. Diomandesta maksetaan siis yli 100 miljoonaa euroa. Kovalta hintalapultahan se kuulostaa 19-vuotiaasta kaverista, mutta kai tää on tää nykymarkkina oikeasti vaan, ja meidän pitää tottua siihen. Jos sä haluat saada näitä maailman parhaimpia nuoria pelaajia, niin pakko maksaa vaan kova summa. Mutta Diomande on kyllä todella kova pelaaja. Hyvä kausi alla Bundesliigassa, hyvät MM-kisat siihen päälle. Tuossa tilastot viime kaudelta, tuossa vielä pelatut minuutit. Todella potentiaalinen nuori pelaaja, että tulevaisuudessa tämä 100 miljoonaa voi todellakin maksaa itsensä takaisin. Yksi kysymys mulla on tietenkin se, että mitä Vinille tapahtuu tämän jälkeen, varsinkin kun viime päivinä on ollut paljon näitä Arsenal-huhuja. Aikooko jäädä vai oliko tämä semmoinen hankinta, että saattaa lähteä pois? Sieltä kuitenkin löytyy hyökkäyksestä Mbappé, Vini, Diomande, Mastantuono, Rodrigo. Joku sieltä tulee kuitenkin tippuu pois. Jääkö Vini vai lähteekö jonnekin? Jos jää, niin tässä on kyllä todella huikea hyökkäys kyseessä. Mutta anyway, semmonen pommi Real Madridilta tähän sunnuntai-iltaan. Pistä sun mietteet tästä siirrosta tuohon kommenttikenttään. Tykkäätkö vai et? Pistä seurantaa, tykkää videosta, jos halutaan lisää tämmösiä. Peace.